Hei, mä olen Anna Lehtonen. Mä kiinnostuin Suomen mentorien toiminnanjohtajan tehtävästä, koska kyseessä on mulle henkilökohtaisesti todella tärkeä asia ja tärkeä yhdistys, mutta myös yhteiskunnallisella tasolla erittäin tärkeä asia, että yksikään nuori ei tipahtaisi, ei edes korkeakoulutettu. Ja ajatus siitä, että mä voisin itse olla toimimassa tämän asian eteen, viemään sitä eteenpäin, niin motivoi mua ihan valtavasti, koska rehellisesti sanottuna tämä on mulle sydämen asia. Mä kiinnostuin tästä tehtävästä myös sen takia, että kuluneen vuoden aikana on tullut oivallettua, että just tämän kaltaiset tehtävät kiinnostaa mua eniten. Ja vaikka mä olen vielä nuori ja vaikka mä olen vasta ihan alussa, niin silti mulla on jo repussani paljon annettavaa tähän tehtävään. Kuten viestinnällinen osaaminen, tunnistan kuka kulloinkin tai ketkä ovat vastaanottajia, mitä keinoja, välineitä, kanavia, strategiaa tulee kulloinkin käyttää. Mä oon hyvä kirjoittaa, mä oon hyvä ilmaisemaan itseäni suullisesti ja hyvä esiintymään. Projektinjohtamistaidot. Mä oon taitava pitää sitä alati muuttuvaa ja muovautuvaa palapeliä kasassa ja viemään sitä määrätietoisesti eteenpäin kohti tavoitteita. Verkostoitumistaidot. Mun verkostot yritysmaailmaan ei ole vielä kovin laajat, koska mä olen vasta aloittanut sen, mutta mä painotan sanaa vielä, koska mä koko ajan aktiivisesti teen sitä, verkostoidun ja mä myös nautin siitä. Musta on ihana tavata uusia ihmisiä, ihana mennä juttelemaan ihmisten kanssa, mennä kyselemään, mennä kiittämään, mennä kehumaan. Se tuntuu mulle luontevalta. Proaktiivisuus. Mä oon ihminen, joka käärii hihat ylös ja ryhtyy toimimaan. Jos mä voin tehdä jotain asian eteen, niin mä teen. Jos mä voin tehdä nyt tai huomenna tai myöhemmin, mä teen sen nyt. Mulla ei myöskään ole mitään, että voiko mä tehdä jotain asiaa tai kehtaako mä tehdä jotain asiaa, vaan mä teen. Tai sitten se johtuu vaan siitä, että mä oon aina ehtinyt tehdä jo aikaisemmin ennen kuin mitään tällaisia ajatuksia ehtiisi tulla mun päähän. No joo, mutta niin, näistä asioista mä kuulen myös paljon positiivista palautetta. Esimerkiksi mä olin ehtinyt olla nykyisessä työpaikassani 2 viikkoa, kun mun esimiehen esimies, tämän yrityksen HR-johtaja, tuli sanoa, että hei Anna, että mun on pakko tulla kehua sua henkilökohtaisesti, kun sä oot ihan käsittämättömän proaktiivinen tyyppi. Ja se tapa, miten rohkeasti ja avoimesti sä lähestyt ihmisiä, on ihan huikea, että pidä siitä kiinni. Ja niin mä aionkin myöskin. Ja näiden asioiden lisäksi mulla on repussani tuoda asennetta, näkemystä, paloa. Mä oon täynnä intoa päästä tekemään ja mä oon täynnä halua oppia, kasvaa ja kehittyä. Mulle olisi suuri kunnia saada toimia Suomen mentorien toiminnanjohtajana.